yllättävää ollutkaan, paitsi nyt. Kerro, miten te peititte jälkenne lumessa? Lintu auttoi, Ai leijonat saivat apua linnulta. kuten minä autan teitä. Vai auttaisit meitä? Luuletko, että kaipaamme apua pelkurilta? Minä olen ehkä kuninkaan sukua. Mutta näin kun Mufasa tappoi poikasi. Ja nyt Mufasa eksytti teidät ja harhautti teitä mennen tullen. Voin paljastaa teille hänet ja tien Mileleen. Milele on pelkkää unelmaa ja kuvitelmaa pennuille. Ai, no kerro se apinalle. Se johdattaa heitä. Katsokaa itseänne kuin nälkiintynyt susilauva, värjättelemässä vuoren seinällä. Ei tietoakaan suunnasta, vain yksi keino kostaa. Minä! Kostaa vai? Entäs sinun isäsi? Mufasan takia minulla ei ole isää. Hän teki tämän. Niin, menetit isäsi. Ja minä poikani. Taka, liitytkö meihin? Yhdessä pääsemme kumpikin kostamaan. Se olisi kunnia